Helsinki, Harmi. Ai kuka mä oon? Mä perkele kaikki, mitä sä tiedät, kuka mä oon. Suomen vähiten kuin räppäri, Suomen laulu. No, opiskin. Mä oon Salama. Kysypä ihmisiltä, että onks Salama hyvä? Musiikki merkitsee. No, yhtä paljon kuin tää. Merkittääkin. No joo, mut by the way. Skidina oli perhekodissa. Ei ollut helppoa siellä. Joten siellä mä olin vaan ruuna ja se on kuten vitun ruuna. Se, että musiikki syntyi vaan jotenkin niinku mutsu. Se merkitsee mulle tosi paljon. Mis ne koirat on, kun ne haukuu? Hei! Cha-cha! Perkeleks tässä nukku rauhassa? Vai vapaat sanat pitäis sanoa? No, jos te haluatte kuulla mun biisejä, niin korvakuulokkeet päällä. Hehe! Ja jos te ette halua kuunnella mun musiikkia, niin sulkekaa korvat jotenkin. Lukkoja, sä lukko sen. Saisko tarjousta? Vittu pakko, sä nukkuu rauhassa. Lähden nytkin muualle nukkuu. Perkele.